hyvää päivää ja iltaa. Minä nauhoitin jo jonkun verran tätä videota, kunnes huomasin sitten, että jaha, se ei nauhoittanutkaan koko Let's Play. Se myös on, että tämä nauhoitussyynä on se, että en halunnut ottaa striimiä sittenkään siitä syystä, että tämä video, mikä tässä nyt videossa on, paljon parempi, että mikä tuossa striimin aikana, koska mulla on jotakin ongelmia sen kuvakaappausohjelman kanssa. Mutta se renderöijä, mikä tässä suoraan kuvakaapparissa itsessään on, niin se toimii ihan just fine. Jos nyt pistetään tästä continuea, niin mä näytän, että miltä tää peli näyttää. Siis mä oon oikein vaikuttunut, että wow, loistava peli. This game has an autosave feature. No okei. Okay. Siinä onkin sitten se asia, mitä mä ennen lopetusta mietinkin sitten, niin kun mä lopetin videonauhoituksen siihen asti, kunnes mä sitten huomasin, että ei nauhoittanutkaan, niin että mietin, mitenköhän tässä tallennetaan. I found a blueprint for you, boss. With blueprints I know how to build pretty much everything. Jaha. Manticore's hack. Let's equip another... Selecting a weapon... In the Neox sec... Se onkin just tollainen. Se nyt meni vähän... Hups. Elikkä täällä hangarissa pystyy upgradeattamaan asioita. Haluaisin nyt vähän... Eli se on nyt ekuipattuna. Upgrade. Damage per second. Rank medium projectiles 3. Et me. Herran jumala, kun se vaihtoi paikka. Tämä lisää reilusti damage per sekunti, joten se upgrade otetaan. Sitten upgradeataan alusten osia. Eiku jaha, se on näin mä piettänyt joitakin osia. Kaksi upgradea. Eikä meillä näytä olevan mitään, joita upgradeata kahdesti. Mennäpä sitten galaksimappia. Vau, wow, tämähän on hienon näköinen. Neox Sector. Se on niinku, että mä oon pelannut näistä peleistä sen kahden ensimmäisen. Locked. Ei voi mennä. Hitsi, kun tää on hienon näköinen. Mennäpä tänne ihan lentelemään. Eikö tää on vielä kaiken lisäksi ihan suoraan systeemille. Caution, mine. Okei. Okay. Entä tämä? Phoenix Station Gate, 100%. Explored. Select, ja sitten tällä vissiin voi ottaa asioita vielä kerran, ja aloitetaan tehtävä tällä aluksi. Sitäpä meneekin tässä nyt vähän näin mä niinku tutkistellessa, että mitenkäs tää peli toimiikaan. Tää pelikin sitten toimii niinku absolutely 60 fps laadulla suoraan full HD:na tässä televisiomodessa, joten suoraan handheld tilassa en tiedä onko siinä 60 fps, mutta no se ei niinku minulle merkitse yhtään mitään. Se on vaan plus, että joo, hyvä määrä frame, joo joo, onko peli hyvä, mutta tämähän on loistava. Mikä se sinä olet? Lentäminen tässä näyttää sujuva ihan niinku pitää. Warp to Suomi. Aa, siinä on teleportti toiseen paikkaan. Nyt mä käsitän itse tätä vaihtoa. Okei,
tuolla puolella. Seinällä. Intel Fragments. Jaha, onks täällä jotakin Intel HD Graphics? Tuollahan on toinen. Avataan sen. Ui saakin. Ei voi hakea. Ihan nätin näköistä tää peli. Noni. Löytyykö täällä jotakin? Mitäs tämä punainen nyt tarvitsee? Return to mission. No, okei. Okay. Anteeksi, mitä se nyt teki mä? Sinä teki punainen pallero. Fragmentteja on tosi 2005, joten missä täällä olisi mahdollisesti missä? Vanish King. Oh, täällä on vihuja. Jes, pääsee taas. Missä olisi vielä yksi? Tämä meni oikein kätistä. Oh, olisiko missä tää? Ei, nyt se löysi jotain. Mitä nyt ihme randomies tekee? Mennäpä tuu. Siinä ei vissi oo asiaa. Ouch. Hei, oliks se vihulainen? Ketäs nämä randomit tyypit on? Ai, taas tuo. Missä? No, ne olikin vihreä. Jättikö se karkoa? Ei. Oliks totta? Ei ollut. Jaha, tästä löytyy. Läpi. Mä oon tuossa. No niin.
kolme upgradein juttua tässä. No mutta tältä näyttää tää peli. Eikö ookin mielenkiintoisen näköinen?